Soita 0701 111 111. MTV3 Store ylpeänä esittää toivotuimmat uutuusalbumit ladattavissa nyt Maikkarin Storesta. Paul Potts. Celine Dion. Tule kanssani, Herra Jeesus. Samuli Edelman. MTV3.fi/Store. Tervetuloa musiikkiostoksille. American Idolin uusi kausi alkaa taas tuoreeltaan tammikuun lopussa. Sitä ennen Big Brotherin päättyessä nähdään viime vuoden herkullisimmat ja kamalimmat koelaulut. Ensi tiistaista alkaen 10:ltä Subilla. Korvaamattoman arvokas vihreä timantti on joutua roistojen käsiin. Ja vain Michael Douglas ja Kathleen Turner voivat estää sen. Big Brotherin päättyessä subleffat keskiviikkoisin 9:ltä. Ensimmäisenä vuorossa vihreän timantin metsästys.